Ai ai ai. Testi sä kromi. Mistä näitä siki jää? Tuleeko sieltä ketä? Juhu, tänään testissä uuden mallin kromi. En tiedä oikein mitä tälle tehty. Joku pörinäpönttö ja Iridium tulppa. Tää on tosiaan sellaisen henkilön kuin Iridium Racing. Löytyy YouTubesta, käykääs katsomassa. Sain kromi vähän lainaan, käydään vähän testaamassa, että miten tämmönen lähtee. Käydään täältä vähän koittamassa. No OBS vähän vikaa, niin siihen on laitettu teippi tohon näytön päälle, niin ei näy kun OBS-valo vähän vilkkuu. Mutta siis on kyllä hyvä ajaa, se mun oma kromi on jo 20 tonnia ajettu ja sillä on kaaduttu muutama kerta, niin se alkaa olla vähän kulahtanut. Tää on aika jämpti. Aika jämpti, mä tykkään. Tän on tosiaan TSKM:n miitti. Miitti, niin pääsin täällä kokeilemaan. Täällä on kromimiitti, täällä oli 3 kromia, 2 tästä punaista uuden mallia ja 1 uuden mallin mustana. Mut sitä korimallia mikä mulla se on, niin niitä ei oo kyllä hetkeen näkynyt toista Tampereella. Mä oon tosi aprilialla tänään, en oo omalla kromilla. Mä tykkään kyllä tästä kromista. Tässä on niinku, tässä uudessa, niin tässä on vähän erilainen tuntuma. Penkki on erilainen ja katteet on eri ja näin. Ja toki tää on vähän uudempi ja sillä lailla ihan mukava peli. Tykkään. Ja sieltä tulee lisää kromeja. Voi vitsi, paljonko näitä täällä. Yksi, kaksi, kolme. 3 kromia, siinä on toinen kromi. Nuoret hurjat vähän keulii, mutta me ajellaan kromilla rauhakseltaan. Pitäisikö mun käydä ostamassa Ruotsista tällä? Näitä ei Suomessa juurikaan ole enää myynnissä, mutta Ruotsissa olisi käsittääkseni kromeja. Voisi käydä hakemassa. On meinaa pikkasen mukava peli. Ai ai. Hauska peli.